Mitä sä Pete teet? No, meillekään, nää jotain debileitä. Rapsuta sitä vähän. Kato! Huhhuh, mitä HC-porno. Kato! Katso nyt sisä ulkopuolelle kuvaa. Haluan kuvat sisässä. Tuli. Ai ne oli näin, mä luulin, että ne koiraat, koirille antaa jotain asioita. Pikkuisen. Vähän on taas rapula paneskella tolla. Nää sunnuntaa aamut tällaisia.